No niin, tervetuloa Valmerin ja VV2K17 pari. Tästä on kyllä nyt todella pitkä aika, varmaan niin kuin about kuukauden päivät oikeasti. Siitä kun on tullut mitään videokanavalle ja se on ollut ehkä vähän sellainen, en mä tiedä onko mitään varsinaista tietoista taukoa ollut. Ehkä sellainen jonkinlainen syyslaiskuus oli tuossa käynnissä. Ei sitä oikein niinku, tai en itse ainakaan luokittele sitä minkään sortin niinku semmoiseksi masennustilaksi niinkään, vaan ollut vaan sellainen laiskuus, että mä en ole oikeastaan niinku viimeisen kuukauteen hirveästi ylipäätänsä pelannut mitään. Että välillä FIFA, Pro Clubsia ja sitten jotain Binding on Vaisakin jotain yksittäisiä runeja on tullut pelattua, mutta niinku niin sanotusti kunnon pelejä ei ole pahemmin tullut viimeiseen kuukauteen kyllä pelattua muutenkaan. Et joku tällainen pieni niinku pelaamisen laiskuus on ollut ehkä ylipäätänsäkin. Mutta lähdetään nyt taas jatkamaan ja mehän jäätiin viimeksi sellaisen skenaarioon, missä me dominoitiin tämän meidän hienon tag team partnerin kanssa, Lance Zanderin kanssa, ottelua Blakeen ja Murphy vastaan ja lopussa oliko Blakeille, kun tuli jalkaan joku pieni kohtaus, jonkinnäköinen hermovaurio varmaan jalassa, niin onnistuttiin voittamaan sitten ja nyt lähdetään sitten haastamaan Ward Villansit NXT:ssä. Mulla tosiaan pientä yskää myöskin on, että pahoittu, jos mä tän videon aikana yskin, mutta toivottavasti sitä nyt ei hirveesti esiinny. Editoidaan pois, jos tän joku kuolema yskä tulee videolla. Mitä toi Zanderi riehu tuo taustalla? En tiedä, se oli niinku ihan pumped up. Sehän tosiaan kantoi meitä melkein siinä edellisessä ottelussa. Toivottavasti nyt pystytään vähän enemmän pitää omaa painoakin pinnalle, ettei mene ihan pelkäksi Zanderi pelasta mut pahalta. Nimittäin me oltiin kyllä aika heikkoja viimeksi. Nyt päästään hienosti heti kyynärpäätä naamariin sinne. Tai enemmänkin ehkä kyynärvartta naamariin kaverille. Ja sieltä saadaan heti hallinta supleksilla kaveri mattoon. Mä en edelleenkään movesetteihin panostanut noita meidän pisteitä. Nostin, oisko ollut armstrengthia ainakin ja staminaa ja oisko ollut sitten kehon iskun kestävyyttä nostin. Overall pysyy edelleen samana 7-2, mutta pikkuhiljaa mä luulen saadaan hyviä matseja vyön alle, niin kyllä tää meidän Masahiro Komatsu lähtee tästä vielä maagiseen nousuun. Tämä nyt oikein heilun tässä niinku hukataan sitä staminaa ja heilutaan silleen botch momentti, kun ei tiedä mitä oot tekemässä. Nyt meillä on kyllä nätti hallinta kyllä kehän tapahtumista. Jopa vähän niinku tälle epätyypillisesti face-tiimeille näin vahvaa dominointia. Yleensä jos tää on myös niinku PV-käsikirjoittama matsi, niin nää hiilit dominois tyyliin mua ja sit ehkä saatais jossain kohtaa täkättyä Zanderin sisään, mutta nyt käy just toisinpäin siellä. Kots käy ihmettä, jos mitä tapahtuu, mutta kyynärpäätä. Oi, nyt sitten törmää siellä länssiin jo ja se yrittää jo hakee siellä ratkaisua, mutta ai nyt näkyy, kato, nyt oli vähän tällainen kokematon liike Masahirolta, kun se ei jäänyt auttaa kaveria, se vaan lähti ja siellä meidän Zanderi joutuu oikein kunnon niinku, mikä tää nyt on, airplane, kun nyt sanotaan pyöritellään tuossa olkapäällä kaveria. Oho, oi, kattokaa, kun Zander kävi kostamassa siellä, kevetti kyllä olkapäät sinne keskivartaloon, kaveri lentää sinne maihin. Ai, nyt on menossa vähän toiseen suuntaan tämä matsi, mitä viimeksi oli. Nyt siellä on Zander pienessä pulassa. Mä en vielä puutu, me ollaan kuitenkin, mä haluan ajatella, että me ollaan kuitenkin vielä tosiaan vähän niinku facee kuitenkin. Ja ei mennä heti nyt sekaantumaan siihen, ennen kuin siellä tapahtuu jotain erittäin hiilmäistä, mitä me ei voida sietää. Siellä yrittää taas ennen ratkaista. Pyydetään stagia vaikka. Oho, no nythän se Aiden English siellä pääs niin sanotusti iskan päälle. Anteeksi, nyt se yskä sieltä tulee, kun mä siitä varoittelin. Simon Kotskehi. Simon Kotskin viikset on kyllä jotain niin hienoa, vaikka toki nyt Englishilläkin jonkinnäköinen leukahaive siellä on, mutta kyllä nuo Kotskin viikset on kyllä jotain semmoista. Mitähän mä nyt oon tekemässä? Mä niin kuitenkin olin puuttumassa tähän tilanteeseen. No, tehtiin tämmönen peliliike, sit kerran lähettiin tähän jo.
Tää on kyllä niin sellaista wrestle crappia. Ei ollut yhtään sulavan näköinen toi tilanne, mutta sieltä tulee DDT Xanderiltä. Mennään tänne kulmaan, nyt mä haluan oikeasti kehään. Koska niinku muistatte niin, tai ehkä muistatte, niin tää ottelureitingi on erittäin paljon siitä kiinni, että kuinka paljon me itse ollaan. No, ojennan nyt se kouras. Ai nyt se on jo. Mä keskityin niin paljon meidän tekemisiin, että mä en oo huomannutkaan, että se Xanderi on nyt taas siellä ihan pulas. Voi voi voi, nyt mites tää sun formi, no kieltämättä sä et oo kuukauteen nyt päässyt kehään, kun mä en oo tehnyt videota, et siinähän se sun formi on mennyt sitten. Come on. Nyt. Koita nyt tehdä jotain ja powerbombilla kotsi kauntteeraa helposti. Come on man, nyt mä haluun päästä. I wanna get in man. I wanna do some damage. Mä haluun tehdä damagee. Nyt. Nyt mä tuun. Nyt viiksi pallu. Siellä lähtee Electric Chairmanen uuteen, mutta sit tulee sieltä kyynärpäätä niskaa. Tai jälleen kerran kyynärvartta, mitä mä nyt oikein selitän. Fore Armia niskaan. Näin. Mut kyllä niinku nää viikset pärjää melkein niinku jo Tikru kakkosenkin viiksille, että se on jo aika paljon sanottu se. Sieltä päästään kulmasta irti, melkein jäätiin kotsin pahojen tekosten alle. Aijaa, nyt tulee vahingossa sama liike sieltä, tätä mun ei pitänyt tehdä, mutta saadaanpa kotsi nyt vähän rauhoitettua ainakin. Pikkasen tänne meidän kulmaukseen päin, mä haluan vähän kontrolloida sua, että se heti pääse karkuun täältä. Nyt kun mä katson tota Xanderin kondista, niin mä en mielellään sitä kyllä päästä tänne ihan heti takaisin, nimittäin se ei oo hyvässä hapessa. Nyt, et sä nyt mihinkään vielä oo ryömimässä kuule kaveri. Tää on vasta alkomasta tää möykytys, mitä sä oot vastautumassa. No niin, nyt ei onnistu skuksilami sitten alkuunkaan ja sieltä tuleekin kyynärvartta naamaan. No tätä nyt, ei mä nyt tämmöseen voi hävitä, herranjestas. Tää ei käy, kotsi, ei käy. Sieltä lähtee selvästi supleksia kyllä. Ai ai ai. Meillä on signaturekin, miten mä ton on missään? Missä välissä? Ja too fast ja counterit. Ai ai. Ai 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 ai. Ja lisää supleksia tulee sieltä ja. Nyt. No ehkä se on nyt hyväkin, että tulee välillä englishi. Tätä vastaan pärjättiin aika hyvin ja se lähti saman tien sinne, kun leppäkeihäs lähtee tää kalpea ihonen mies. Sinäkin lähet sinne perään kerran, nyt tuut siihen huutelemaan. No niin. Onks meillä, nyt meillä on muuten vissiin väärä mies siellä targetissa vai on, no onhan se. Miksi mä en vaihtanut sitä kerran, mä tyyliin tiesin, että se on väärä. Sitä voi kysyä tässä vaiheessa tietysti itseltä, että mitä sä teet. Elbow droppia tulee rintalasta ja taas on counterit ihan, mä en sanonko mitä ajoitettu. Voi voi, nyt päästiin pois alta, yes, come on. Nyt jotain momentumia tähän. Ei, se kautta se, mitä? Jaaha. Nyt on kyllä kotsilla joku jumalmoodi päällä, kun sä oot kaiken ottanut nyt hallintaan, mitä me ollaan haettu. Mitä meillä on signaturina, jos mä en muista edes. Semmonen sieltä lähti herranjestas. Sen mä muistan, että finisheri on Shining Wizard. Se on niinku, oli hallussa, kunnes Englishi veti siihen counterin. Noniin. Tota joo. Mä haluaisin ehkä pois täältä nyt tässä vaiheessa kieltämättä. Mutta toisaalta sit, kun mä katson tota Xanderinkin kondista, niin mä en tiedä aluksi sekään nyt vastaanottaa välttämättä finisheriä tässä kohtaa. Nyt tota, tää yhtäkkiä kääntyi niinku ihan päälailleen tää homma. Tän ei pitänyt ollenkaan mennä näin. Ei ollenkaan mennä näin. Nytkö sieltä nyt tulee muuten tag team finisheri. Voi voi. Voi voi voi. Mikä tän nimi oli? Mä en edes muista, anteeksi nyt vaan. Tuu jeesa, mä en pysty tähän. Jes, kiitti. Nyt mun pitää päästä kyllä pois täältä. Ja jätket antaa niin
Perhanasti siinä. Nyt pois täältä. Get out, get out, get out. Miks mä lähdin juokseen sinne päin, kun mun... Joo. Sano toista ja tee toista. Tähän menee nyt erittäin hienosti. Ai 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 ai. Kotsilla on kohta oman finisterinsä. Nyt pitää oikeesti lähteä. Nyt lähe. Lähe pois, get out. Yes, nice. Nyt pikku hengähdystauko nyt meidän japanilaiselle soturillekin. Ja Valtsulle samalla. Valtsukin on suorastaan hengästynyt, kun se ei ole tehnyt. Meikäläinen on hengästynyt, kun ei ole tehnyt videoit. Ja nyt tulee näköjään finisheri Kotsilta. Nyt pitää olla hereillä. Lähteekö se hakee selätystä? Ei lähtenyt. Ei kun eihän se ollut finisheri. Mitä mä sekoilen? Mitä sä meinaat, Zender? Tarvitsä sä apuja? Oi voi. Voi voi, nyt haetaan vissiin tässä kulmaukseen finisheriä. Jep. Näillä kavereilla on tag team finisheri toisin kuin meillä. Nyt. Ei nyt. Tuomari näki ja mä en pääse. Mä lähdin liian aikaisin. Voi voi, olisi pitänyt ottaa se kautti. Nyt pääsin siihen vielä. Tää on nyt vähän hiilimäistä toimintaa, mutta ei se mitään, pakko oli pelastaa tiimikaverin nahka, kunnes me itse joudutaan jonkinnäköiseen Russian Leg Sweepiin siitä. No niin. Nyt tämä meidän nyyppätiimi saa näiltä vanha ja herrasmieheltä oikein kunnon oppitunni, että miten sitä täällä showpainin maailmassa oikein eletään. Koitan nyt herra iästä selvitä ylös sieltä. Herra Masahiro. Nyt me lasketaan kohta jo. Tulee diskaus, kun ei lähetä kehästä. Sanderi, hei, sulla olisi finisheri kohta, kun sä saisit jotain momentumia ketjutettua itsellesi. Se ei näytä nyt juuri onnistuvan. Nyt hei yleisö, me tarvitaan jotain nyt supporttia, hei. Tää on nyt ihan... Yleisökään ei nyt oikein meidän takana. Tarvittais jotain Let's Go Zander chantteja sieltä, mutta ei lähde niitäkään. Ei lähde niitäkään. Ja selkää tulee. Voi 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 voi. Tuntuu, että Kotsika ei enää tiedä, mitä se tekee tuolle. Se on tehnyt kaiken voitavan. No sieltä lähtee kuule. Nätti counteri, oliko Enzukiri sieltä lähti ja okei, haetsä oikeesti Sanderi selätystä tossa kohtaa. No niin, tää menee niin hienosti, että Nyt sulla on kuule signature, vedäpä se. Sieltä kuule lähtee, mutta Kotsi otti senkin. Voi voi. Nyt. Ja nyt Kotsi vetää sieltä. Finiseritkin hakee, nyt taas tulee tag teamin finiseriä. Voi voi. Ei tullutkaan, mitä? Ja se oli ihan perus tag teamin liike, no okei. Nyt vois olla, jos toi pääsis pois tää mies, niin mä ehkä haluaisin tonne nyt kokeilee. Mutta ei. Tää on ollut jotenkin poikkeuksellisen pitkä ja poikkeuksellisen hidas tag team ottelu. Tästä on nyt sitä kuuluisaa flowta kyllä puuttunut niin perusteellisesti, kun voi puuttuu. Sieltä tulee signaturea. Nyt äkkiä, go. Et sä lähde mihinkään. Nyt sieltä Germania kaverille ja... Nyt pois. Nyt hei, come on. Sanderi! Get up man, mä oon täällä! Ei siellä, kun mä oon täällä! Voi, no niin, nyt se sai sentään back suplexit heitettyä sinne. Eipä meillä kyllä paljon paremmin mene kuin Sanderilläkään, mutta saadaan nyt ehkä jonkinnäköinen hallinta tähän kaaukseen, ehkä. Jos mä saisin pienen hallintajakson itselle tähän näin, niin...
päästäisi ehkä kontrolloimaan vähän sitä, että mitä tässä ottelussa oikein tapahtuu ja millä tavalla. Tein jo aivan sen nämä old school gentlemanit vedä tätä koko hommaa niinku täysin omaa hallintaansa. Ai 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 ai. Come on, nyt pitää osua counterit. Pitää oikeesti teskota, pitää osua counterit. Mutta ne ei näytä oikein osuvan, liian nopeasti haen nyt countereita. Mitä sä lähet tekee? Ei! Sieltä tulee middle ropeilta jotain. Väistin! Nyt saadaan kuule signature. Se haki sieltä jotain, mä en tiedä mikä liike se oli, mitä se oli tekemässä, mutta pääsin pois alta. Ei se counters, näytti vähän niinku brainbusterilta toi, mitä mä lähdin tekemään. Voi voi. Nyt meillä olisi se signature, kun tää pääsis jollain lailla nyt elävien maailmaan tää meidän jätkä. Nyt näyttää, kun toi hakis finisheriä. Sitähän sieltä lähtee tulemaan näköjään. Ja sehän tulee. Voi voi. Pääsin ylös. Yes, nice. Nice. Mä en kyllä tiedä miten, mutta mä pääsin ylös. Huhhuh, mä oon aivan dead. Täysin dead. Nyt. Ja siellä ollaan taas middle ropeilla. Toi odottava asento on vähän ehkä hölmän näköinen, mutta X-handle ja sieltä tulee niskaa. Mä en pääse ylös. Nyt. Nyt onnistuu. Nyt come on. Nyt Masahiro. Esiin siihen voimalla. Tee sun finisheris. Tee jotain. Kotsi on maissa. Shining Wizard on viritty. Shining Wizard. Shining Wizard paukkuu nyt täkkiä sinne. Cover. Cover. Ja sieltä kuulkaa, mä en tiedä miten, mutta jotenkin vaikka nämä vodbilanssit onnistu pimentämään meidän uutta nuorta tag-tiimiä, niin jotenkin nämä ei käyttänyt tota omaa pitkää hallintajaksoa millään tavalla, niin vuoroin kurmotti meidän ja Liila pukusta Sandersia vuoroin meidän Masahiroa, mutta ei onnistunut hyödyntää tilannetta, siellä oli Kotsilta jopa ihan hieno. Oliko se, ei se nyt Northern Lights ollut, se oli väliä kömpelö ollakseen Northern Lights. Mutta jonkinnäköinen supleksi se oli, mihin tuli selätys sitten päälle, josta päästiin vielä ylös. Mutta onnistuttiin, kun onnistuttiinkin lopulta voittamaan, mikä oli kyllä ihan hieno juttu. Neljän tähden ottelu, en tiedä. Flouta puuttu kyllä siihen, että oikeesti olisi ollut neljän tähän tag team matsi, mutta ainakin me osoitettiin staminaa kestävyyttä nuorena tiiminä. Katsotaan vielä mitä tulevalle viikolle meille olisi tällä tiimillä tarjolla, vaikka tää on ehkä venynyt nyt jo pikkasen tää video, mutta en mä usko, että se välttämättä ketään haittaa, varsinkin siihen näin, kun vielä tota, on ollut pikkasen taukoa näissä videoissa. Amazing se sanomme matsista. Aggressiivi on pikkasen noussut. Face on myös samalla myöskin. Ei kun siis onko toi ylipäätänsä vaan feimi. Siinä on ehkä ylipäätänsä feimi.
Ja seuraava osa teki sitten Blake Murphy taas paluun WWE Main Eventissä meitä vastaan. Haluavat varmasti saada pientä revanssia siitä, kun se edellisellä kerralla jonkinnäköinen hermovaurio, kuten moneen kertaan todettua ja videollakin zoomailtua, tuli sinne jalkaan eikä päästy selätystä enää estämään, niin annetaan nyt reiluna kaverina kaverille tai heille sitten rematchi. Mutta tässä kohtaa meikäläinen kiittelee katselemisesta ja nähdään sitten toivottavasti vähän pienemmän tauon jälkeen niiden seuraavien Middlebergissä. Moi moi!